Tahdon asiasta. Kyllä mulla tähän on ehkä yksi hyvä tarina. Vuosi sitten syksyllä oltiin treenaamassa maajoukkueen kanssa Italiassa ja päivä oli täydellinen, että aurinko paistoi ja hyvä meininki. Tuli hypäytty vähän pitkälle hyppyristä ja murtu nilkka, että ei ollut temppu itse mikään uusi eikä hankala. Pari viikkoa ennen tää loukkaantumista oli just tullut kutsu tämmöseen legendaariseen kisaan kuin X Games Real Snow. Welcome everybody, most gnarly video competition in the action sports universe. Mitä aina fiilistellyt ja pienestä puolesta asti kattonut. Pari kuukautta kovasti tehtiin hommia, että saatiin nilkka laskukuntoon ja tehtiin pätkä maaliin saakka murtuna nilkalla, että siinä oli aika paljon vastaankäymisiä. Tuli semmosia tyhmiä kaatumisia, piti ottaa taas viikko kaksi taukoa, että siinä oli mieli ja kroppa kovilla kyllä koko projektin aikana. Et monesti tuli mieleen kyllä, että onko tässä järkeä. Mutta sitten päätettiin, että kumminkin tämmöinen mahdollisuus on annettu ja ei tule joka päivä vastaan, niin kyllä sitä teki mieli sitten kunnilla tehdä loppuun asti. Lopputulos oli semmoinen, mitä ei kukaan meistä olisi voinut odottaakaan. Kyllä tälle jälkeenpäin on hyvä hymyillä ja ehkä se nimenomaan kysyi sitä, että onko tahtoa tehdä sitä asiaa ja kyllä sitä oli.